Avoimessa ja onnellisessa Helsingissä pääsee viilettämään pyöräkaistaa Hämeentietä pitkin. Kohtuuhintainen koti on alueella, jossa rikkaat ja köyhät asuvat yhdessä. Tasa-arvoisessa Helsingissä toimivat palvelut ovat lähellä. Kodin vieressä on päivähoitopaikka. Kouluissa psykologit auttavat nuoria. Sairaalasta saa kunnollista imetysneuvontaa. Ja maahanmuuttaja-äideille on tarjolla lastenhoitoa, jotta he pääsevät kielikurssille. Vihreässä Helsingissä metro vie yölläkin perille. On kaupunkiviljelmiä, metsiä ja virkistysalueita kuten Kivinokka. Minun Helsingissäni kaupunkitila on avoin kaikille. Käyttämättömät tilat, kuten Hietsun paviljonki, annetaan kaupunkilaisten käyttöön. Tapahtumia voi järjestää ja katutaidetta tehdä ilman byrokratiaa. Helsingin taidemuseolle on rakennettu niin jännittävä rakennus, että Guggenheimkin on kateellinen. Avoin Helsinki kantaa myös globaalin vastuunsa. Sellaisten yritysten kanssa, jotka käyttävät veroparatiiseja, ei tehdä yhteistyötä. Kaupunkiin on avattu somalialaisen ruoan ravintoloita, koska maahanmuuttajan yritysneuvonta toimii. Tämä onnistuu vain, jos kaupunkilaisia kuunnellaan ja päätökset tehdään avoimesti. Minä haluan tällaisen kaupungin, entä sinä? Olen Laura Nordström ja vihreinen ehdokas Helsingin kunnallisvaaleissa. Katso www.lauranordström.fi ja äänestä vaaleissa lokakuussa. Tilaa kaikille. Room for alla, room for all.